Hiltunen tulee myöskin siinä aivan sitten Myllymaan perässä tällä hetkellä kyttäilee. Siellä on kova taistelu, sijoista 3, 4 ja 5. Kärki alkaa sen pikkasen tarkkuus. Hiltunen nousee 3. Raunio tippuu 4. Ja nyt siellä on sitten hetkinen Myllymaa toisella siellä kuitenkin tällä hetkellä vielä. Eli Paasikivi johtaa Myllymaalla, Hiltunen Raunio. Kärkiä on Paasikivi edelleen. Pujottelee siellä tiukkaa linjaa. Ja nyt kannattaa Hiltunen ja Helsingin siellä peräpäässä. Hiltunen siirtyy 4. paikalle Helsingin jo 5. tällä hetkellä. Tullaan tänne ajanut linjaa. Se tulee aivan kärkikoodikko, aivan peräkään Paasikivi, Myllymaa ja Raunio. Ja tässä järjestyksessä tullaan kärkikoodikko puolen sekunnin sisään. Ja se tulee voittajana maaliin. Ja jättiin vielä Hiltunen maalissa. Ja näin Myllymaa tulee. Näin. Ja kaikki muut paitsi Raunio, Raunio vielä maaliin tulee.